Oikein hyvää päivää ja tervetuloa mun kanavalle. Tällä videolla kerron teille, että mistä minä sain teininä rahaa ja mistä minä saan nyt rahaa. Ja keskitytään enemmänkin tällaisiin side hustle -bisneksiin, eikä sellaisiin virallisiin päivätöihin. Opiskelija-aikoina mun opintotuki oli huimat 80 euroa ja sehän ei riittänyt yhtään mihinkään, niin minä synnynnäinen yrittäjä, businesswoman, keksin kaikenlaisia eri juttuja, että mistä saisi lisää rahaa. Esimerkiksi numero 1. Mä tein itse kristallikoruja. Mä menin eBayhin ja kirjoitin sinne fluorite gemstones tai fluorite crystals. Ja ostin sieltä hirveän halvalla kristalleja. Sitten mä ostin sieltä sellaista hopeista rautalankaa, hopeaketjuja ja pihdit. Ja niiden yhteishinta oli siis jotain aivan naurettavan pientä. Meniköhän mulla nyt yhteensä 20 euroa niihin kaiken kaikkiaan. Mutta sitten mä aloin vaan värkkäilemään tosi hyvän näköisiä, oikeesti niinku nättejä kristallikoruja. Ja sitten mä laitoin niitä eri Facebook-ryhmiin ja kirjoitin, että en ikinä kirjoittanut sille, että nämä on minun tekemiä, koska jotenkin mä ajattelin, että ihmiset ei halua ostaa niitä, jos ne tietää, että ne on mun tekemiä. Niin mä kirjoitin sinne aina vaan, että kristallikoruja ja hinta 20 euroa. Niin mä oikeesti tienasin niillä jotain niinku 100-150 euroa. Ja mä en kyllä tiedä, että miksi mä lopetin sen, koska se oli tosi kivaa. Mä voisin kyllä aloittaa se uudestaan, mutta siis niinku, että se oli ihan superhauskaa tehdä niitä. Ja niistä tienas oikeesti ihan hyvin. Että nämä kaikki asiat on sellaisia, että kyllä pitää vähän pistää omaa rahaa siihen aloittamiseen. Mutta sen jälkeen se revenue tulee kyllä tulemaan takaisin 100-prosenttisesti. Sitten samaan aikaan mä myös opiskelin media-assariksi, niin yksi meidän opintoaineista oli sitten tietenkin valokuvaus. Ja mä olin kerran sitten ottanut tosi hauskan kuvan yhdestä liiskatusta maksamakkarasta, ja mä olin tulostanut sen ja laittanut sen raameihin. Ja sitten mä laitoin sen Facebook-kirppariryhmään, että myydään maksamakkarataidetta, ja kirjoitin siihen jotain hauskaa vielä mukaan. Niin varmaan jotain 600 ihmistä tykkäs siitä, ja ihan hirveän moni ihminen halusi ostaa sen maksamakkarataulun. Niin mä sitten tulostin niitä lisää vaan ja laitoin raameihin, ja näin tein ihan saatanasti rahaa sille maksamakkarataululla. Että oikeasti, että ota joku raflaava juttu, tai ei sen tarvitse olla mitenkään raflaava, mutta joku juttu, joku hauska juttu, ota siitä valokuva, ja kirjoita joku tarina siihen taustalle, ja sitten vaan johonkin kirppisryhmään myyntiin. Että niinku, kaikki nämä asiat, millä mä oon tehnyt rahaa, niin on aina kaivannut vähän luovuutta. Et en mä nyt jaksa millekään naapurin pertsalle alkaa vääntää jotain talouseksseliä, että niinku, et sitten niinku esimerkki, tää on nyt vaan esimerkki, mitä kuka tahansa voisi tehdä, niin mä oon ostanut tänne itselleni niittejä, ja mä ajattelin ostaa vielä kangasmaalia, niin kuin kiva olisi tehdä itse nahkatakki tai farkkutakki ja laittaa se ihan täyteen niinku niittejä tälleen näin, ja sit maalaa tonne selkään jotain. Et jos sä osaat maalata, niin maalaa selkään jotain kans vähän jotain raflaavaa, ja sit sinne niittejä ja kaikkea glitteriä tälleen näin, ja sitten laitat sen Facebook-kirppisryhmään, että minun tekemä upea tämmöinen. Mä oon aika varma, että ihmiset kyllä ostaa sellaisia uniikkeja, tuunattuja nahkatakkeja tai farkkurotseja tai tälleen, tai kenkiä. Tuunatut kengät vois kans olla tosi hyvä juttu. Eli jos vaan kädentaitoa löytyy, niin suosittelen kokeilemaan, koska kyllä varmasti jengi ostais. Plus, että niiden tekeminen on varmasti kans tosi hauskaa. Mun ex-poikaystävähän oli tosi hyvä maalaamaan ja piirtämään ja kaikkea tällaista näin, niin mä otin valokuvia sen taideteoksista ja pistin ne myyntiin kanssa. Mä kirjoitin kans siihen, että salaisen taiteilijan tekemiä taideteoksia, ja et kyllä niinku osa niistä meni kaupaksi. Ja rahathan pidin minä itse. Mut pääasia on, että ne meni kaupaksi, siis silleen, että nyt hänellekin tiedoksi vaan, että sä oot hyvä maalari, että maalaa lisää vaan, niin sä saat ne myytyä kans sitten. Tai jos et saa myytyä, niin minä voin myydä. Et tosi tärkeetä on, niinku, kun myy jonkun asian, niin täytyy luoda mielikuva. Täytyy luoda, että mihin tää sopis ja mikä tän tuotteen tää taustalla oleva tarina on. Et esimerkiksi mun sisko tienasi tosi hyvin rahaa silleen, että se etti kirppareilta, kierrätyskeskuksesta tai tori.fi:stä niin kuin todella edullisesti lipastoja. Joskus se saatiin jopa ilmatteeksi, tai joskus se joutui maksaa niistä 15 euroa tai tällaista näin. Ja ihan semmoisia tylsän näköisiä perus ikivanhoja lipastoja. Niin siitä ne vaan hioo,
Ja sit se osti jotain räikeitä keltaista ja turkoosia maalia ja maalas ne. Ja tienas siitä ihan sairaasti rahaa, että myymällä jonkun kirkkaan keltaisen lipaston. Se tienas siitä, olisiko se ollut 80 euroa ja se ei ite vissiin maksanut siitä lipastosta yhtään mitään. Et ainoa mihin sille meni rahaa, niin oli sitten se maali ja pensseli. Et niin kun, vähän kun käyttää luovuutta ja mielikuvitusta, niin voi oikeesti tienaa ihan hyvinkin rahaa. Et jos näkee jossain kirpparilta jotain kuin tylsän lampun, niin miettii, että miltäkään tuo lamppu näyttäisi, jos se värjäisi vaikka pinkiksi. Tai jos vaikka vaihtaa sen lampun varjostimen vaikka johonkin toiseen esineeseen. Et niin kun, kun käyttää luovuutta, niin sillä pärjää. Sitten yksi asia, miten mä sain rahaa opiskelija-aikoina, niin oli, että mä rekisteröidyn tällaiseen sivuun kuin showaround.com tai fi tai jotain tällaista näin. Se on siis, sä voit olla turistiopas. Että ihmiset niin kun maksaa sulle siitä, että sä oot niiden turistioppaana. Sinne ensin luodaan profiili, sit sä kirjoitat sinne, että mitä kaikkea sä niin kun tiedät, et, tai että mitä sä voit niin kun näyttää, niin mulla luki, että I can show you the best clubs and exhibitions and bars and restaurants and parks and nature ja bla bla bla, että I will show you so much stuff that your eyes will hurt. Ja tota, mä sitten näytin paikkoja ainakin tällaiselle ruotsalaiselle Ingvar-nimiselle herralle. Sitten siellä oli kerran tämmönen pariskunta, mistäköhän ne oli tullut, olikohan ne Islannista tai jotain. Niin sitten mä näytin niille kansallispuistoa, niin mä tienasin siitä satasen. Vaan että mä hengailin sellaisen pariskunnan kanssa. Et niinku, helppoa. Sitten kerran mä asuin Ullanlinnassa, ja meillä oli semmoinen asunto, jossa oli niinku 3 metriä korkeat huoneet, niin mä en löytänyt mistään kivoja verhoja niinku 3-metriseen asuntoon. Niin tota, mä sitten kävin Ikeassa ostamassa ihan vaan valkoista kangasta, pätkittäin. Ja sitten mä ostin sinistä tällaista ihanaa kangasväriä, ja tein semmoista niin kuin batiikkivärjäystä. Niin kuin tiettekö sitä tie-dye batiikkivärejä. Ja tein niin kuin upeita verhoja. Ja sen mä värisin kans parit tyynyliinat. Mitäköhän muuta? No ainakin ne tyynyliinat ja sitten ne verhot. Ja mä käytin niitä ensin itse. Ja ne oli niin kuin tosi jees. Mutta sitten mä päätin, että hei, mä myyn nää. Ja sitten mä tein niitä vähän lisää. Ja niin kuin sain siitäkin sitten massia. Värjäämällä verhoja ja tyynyliinoja. Että siinäkin on yksi idea, miten saada rahaa. Sitten mun sisko ja minä myös, niin osataan laulaa ja soittaa kitaraa tosi nätisti. Mutta mulla ei ollut kyllä pokkaa tähän, mutta mun siskolla oli pokkaa, niin se meni katusoittajaksi. Se tienasi parhaimmillaan 100 euroa tunnissa olemalla katusoittaja. Et musta tuntuu, että koska se on ollut niinku nätti tyttö, joka osaa oikeasti laulaa ja soittaa, niin se on herättänyt ehkä vähän enemmän huomioon kuin sitten... Sori nyt vaan, mut joskus katusoittajat on aika rähjäisen näköisiä setämiehiä, niin tota, musta tuntuu, että siksi kun kerrankin näkyy sellainen pirtsakka, iloinen, nuori tyttö, ja sit taisi, sillä taisi vielä lukea niin kuin paperilla, että jotain, olen opiskelija, ja näin, niin tota, rahaa vaan kuulkaas tuli. Että tota, jos vaan on pokkaa itsellä mennä soittamaan kadulle, niin menkää. Sitten yksi asia, mistä mä sain rahaa, niin tota, mä kasvatin kasveja ihan hitokseen, täytin mun koko kämpän kasveilla ja sitten pistin ne pistokkaiksi, juurrutin ne, pistin multaan ja myin kasveja. Et tota, nehän on aika trendikkäitä nykyään, että mikäli vaan osaat kasvattaa kasveja, niin kasvata niitä sitten oikein kunnolla ja muista harventaa ja juurruttaa ja sitten vaan myyntiin. Ne. Että konsteja on kuulkaas monia. No mutta nyt kun mun opiskelut on ohi ja on ihan oikea päivätyö, niin mä en ihan hirveästi tee tuollaista DIY-henkistä myyntityötä enää, että nyt mä teen niitä vaan silleen omaks ilokseni lähinnä. Mutta koska mä oon tämmönen bisnesnainen luonteeltani, niin se ei tarkoita sitä, että mä olisin lopettanut niin kuin tällaisten sivutulojen hankkimisen. Et nykypäivänä mä saan mun sivutulot täältä YouTubesta ja sitten kaupallisista yhteistöistä. Että tota... Mulla on kyllä tosi tärkeetä noissa kaupallisissa yhteistöissä, että ne yritykset, mitä mä mainostan, niin on sellaisia, mihin mä oikeasti itse myös uskon. Et kun mä täällä kanavalla puhun hirveän niin kuin henkilökohtaisista asioista ja niin kuin haluan, että ihmiset pystyy luottamaan muhun, niin mitä tahansa, niin mä en ala täällä mun sivulla kyllä mainostelemaan. Et esimerkiksi mä en kannusta ihmisiä shoppailemaan
turhuuksia tai elämään niin kuin yli omien varojensa. Et mä ajattelen niin, että jos mä haluan jonkun kalliimman tavaran, niin sit mun tilillä täytyy olla rahaa siihen tavaraan. Tai sitten mä säästän niin kauan, kunnes mulla on sitä rahaa. Tosin joskus kyllä saattaa käydä niin, että mulle tulee semmoinen fiksaatio, että mun on pakko saada tää nyt heti, kuten esimerkiksi tää mun kameran kanssa. Että mä ostin suht kalliin kameran itselleni osamaksulla. Ja sitten mä iloitsin siitä, että hei jee, nyt mulla on uusi kamera. Ja sitten äiti oli silleen, että mistä sä ton nostit ja millä rahalla, niin mä olin vaan silleen, että no osarilla. Ja sitten se katsoi sitä osamaksukauppaa ja sitten se oli silleen, että tossa on 20% korko, että sä tulet maksaa nyt sellaiset niin kuin 350 € ekstraa tossa sun kamerasta, että niin kuin tok tok. Että välillä saattaa käydä tällaisia pikkuhupsiksia. Ja siitä päästäänkin sitten ihan itse aiheeseen, eli tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Anyfinin kanssa. Ja Anyfin on taas semmoinen firma, joka pystyy auttamaan sua, kun käy tällaisia pieniä aivopieruja ja ostat niin kuin hirveän kallilla osarilla tai vingutat luottoa niin, että korot kasvaa ihan niin kuin taivaisiin asti. Niin Anyfinin avulla sä pystyt pyytämään lainatarjouksen jo sun olemassa oleville osamaksu- ja luottokorttikaupoille, ja pyytämään niiltä tarjouksen, jotta sä saisit ehkä vähän matalemman vuosittaisen koron niille sun ostoksilles. Niin että kun pienistä poroista syntyy iso joki poroista, niin Anyfin voi sitten mahdollisesti antaa sulle matalemman vuosikoron. Ja Anyfin ei siis kannusta sua shoppailemaan lisää, vaan nimenomaan haluaa vaan auttaa sua jo niissä olemassa olevissa luottokortti- ja osamaksukaupoissasi. Eli klikataan täältä uusi hakemus. Sitten tästä listalta löytyy kaikkia eri osamaksukauppoja ja pankkeja ynnä muuta. Voi valita täältä sitten lopuksi, että muut lainanantajat, jos ei löydy tästä listasta. Mä valkkaan sen. Sitten pitää lisää kuva siitä laskusta. Sitten painetaan vaan jatka, kun lasku on laitettu. Täältä kysytään kuukausipalkkaa, lähetetään se. Ja nyt tulee tärkeä homma, ennen kuin lähetät sen lainahakemuksen, niin kirjoita tänne, että onko sinulla etukoodia, kirjoitat sinne Irene20, niin sitten saat 20 € alennuksen, mikäli sun lainahakemus hyväksytään. Ja sitten tähän sovellukseen ilmestyy uusi tarjous, ja tässä esimerkissä mä pystyisin säästämään 132 €. Eli kannattaa ehdottomasti kokeilla, mikäli sulla on jotain osamaksukauppoja, kulutusluottoa, mitä tahansa luottokorttivelkoja. Hakemuksen lähettäminen on siis täysin ilmaista. Se ei vielä itsessään velvoita sua mihinkään, että vasta sit kun sä oot saanut sen tarjouksen, niin sitten hyväksyt sen sun omilla verkkopankkitunnuksilla ja vips vaan, olet säästänyt selvää rahaa. Mutta eipä siitä Anyfinistä sen enempää. Tosi kiva, jos siitä voi teille olla jotain apua, mutta niin kuin että nykyään nämä mun siis tulot tulee just nimenomaan kaupallisista yhteistöistä ja sitten YouTuben mainostuloista. Tosin niillä mainostuloilla nyt ei vielä elä ainakaan hetkeen, että ne vaihtelee tosi paljon. Välillä mä saatan saada 200 €, välillä mä saatan saada 1000 €, että niin kuin vaihtelee tosi paljon ja niin kuin pitää tehdä tosi paljon töitä, että YouTubella niin kuin voisi elää ja somella yleisestikin ottaen, mutta on se nyt kiva, että omasta harrastuksesta saa ihan pikkasen taskurahaa lisää, mutta jos sua esimerkiksi kiinnostaa just YouTubeaminen tai TikTokkaaminen, niin tee ihmeessä, kokeile, koska sulla ei myöskään mitään menetettävää. Ja niin kuin yksi, mä keksin kanssa hyvän bisnesisidän tässä samalla, niin olisi se, että kun TikTokhan on nyt niin kuin maailman nopeiten kasvava some, niin sen avulla sä pystyisit auttaa esimerkiksi yrityksiä, jotka ei taju TikTokista mitään, niin auttaa niitä, että hei, käyttäkää TikTokia teidän markkinoinnissa, mä voin auttaa, niin siitäkin voisi pyytää ihan hyvin rahaa. Mietti vaikka johonkin lähi S-Markettiin tai jonnekin kioskiin tai ihan mihin tahansa kukkakauppaan ja sano, että hei, jos te näytätte TikTokin avulla vaikka teidän tuotteita, niin te saatte ihan sikana näkyvyyttä, että mä voin alkaa tekemään niitä teidän puolesta, että antakaa mulle vaikka 200 € kuukaudessa, niin mä ylläpidän teidän TikTok-tiliä. Et koska siis esimerkiksi, että niinku, te nuoriso, olette tulevaisuus, te tiedätte, niinku, että miten niinku some toimii, niin käyttäkää sitä hyväkseen. Koska niin minä ainakin teen. Okei, se kyllä kuuluu ihan mun arkipäiväänkin, siis työn kauttahan mä teen hirveästi kaikkia somejuttuja, mutta siitä tulee video sitten myöhemmin, että mitä mä teen työkseni. Nyt suu kuivuu, joten nähdään taas ensi videon parissa. Hey, hey.